En juuri ollenkaan. Nyt yritetään ostaa täällä autoja kovasti. Mut vähän ihmiset. Ihmiset ei oikein oo nyt. Tietysti ihmiset on töissä ja tolleen, niin eivät kerkeä oikein juttelee, niin se vähän hankaloittaa tätä hommaa. Mut jospa tämä tästä piristyis. No niin, joo. Nyt on tosiaan vähän ollut touhun täyteinen päivä. Elikkä mentiin töihin tähän, niin on soiteltu asiakkaalle koko aamupäivä tossa. Ja pari tapaamista onkin nyt sovittu. Ihan hyvän olosia diilejä tulossa. Nyt mulla on tämmönen ihan uusi Transit Connect alla ja pitäis ajella Palokkaa viemään jotain, tai Tikkakoskelle viemään jotain telkkarihommia. Mä en tiedä oikein taas mitä tuo meidän pomomies oikein säätää, mutta antaa sen säätää. Ei kai tässä se ihmeempiä. Ihan lepposa päivä tämmönenkin, ettei tarvi koko aikaa työntää johonkin Helsinkiin tai muualle. Eiköhän tämä tästä. Kello rupee olemaan tällä hetkellä 13.40 ja silleen tälleen. Joo, nyt on telkkarihommelit viety ja leikkareita ostettu ja huhhuh, melkoista touhua. Eihän siinä. Nyt aletaan vielä Jyväskylää. Laitetaan pomo tuolta lääkäristä ja katsotaan mitä se sitten vielä keksii. Joo. Eikä siinä. On muuten suhteellisen loppuun ajettu tää meidän Transiitti Connecti, mikä tää on nyt tänne. 2170 kilometriä. Ei oo hirveästi kerinny vielä rullailleen. Oho, tosiaan. Tulin tässä töistä. Väsitti sen verran, kun ei nukkunut viime yönä ollenkaan, niin saman tien sitten nukkumaan ja hetken aikaa sen tuli pätkäteltyä ja nyt tosiaan herättyä, niin tulee vähän tämmönen pätkävideo taas, mutta huomenna tapahtuu enemmän. Huomenna lähdetään Helsinkiin Tampereelle ja on vähän touhua, niin huomenna sitten enemmän. Mut kiitos, että katsoit videoa ja katsellaan taas. Moi!